kun sä et tiedä mihin menisit. Ihan niin kuin senne menen, minä lopulta auttais mitään. Yeah. Otit kuitenkin takseen, vai menitkö se juosten? Mä en ikinä muista, miten tää tarina alkaa. Kun koko ajan joku keskeyttää, sanois mä tarjon sulle biessen. No saat jos tarjoon mun kavereille kans meitä. Ehkä just nyt kuuluu olla, tai ainakin tää tuntuu siltä. Baby, tää tuntuu siltä. Hei, mä soitan sulle ihan kohta, mulla on akku tyhjä, vähän muuta kentää. Hei, mä soitan sulle ihan kohta, mulla on akku tyhjä, vähän muuta kentää. Ei mitään erikoista, tänä tää on kyllä sä tiedät. Hei, mä soitan sulle ihan kohta, mulla on akku tyhjä, vähän. Sä et tiedä mihin menisit, mut tajut, että noiden tyyppien matkaan ei kannata lähteä. Et etkä voi sanoa ei. No sulla on elämän kokemusta, jolla paketet WCC. Sä tiedät kyllä miten toimii ja miten ei. No mistä sä tiedät kuka mä oon, sun peilikuva sanoo. Ehkä sä et edes tuu.